yhtään mitään. Että kaikki niin kuin kuulopuheet, mitä sieltä tulee, niin on lähinnä sitä, että mitään ei ole saatu aikaiseksi, ja käytännössä ne on myös kuolleita ne työryhmät. Varsinkin se erillinen, niin kuin, oliko se nimenomaan työllisyystyöryhmä, vai oliko se jollain muulla nimellä? Mä koitan sen tässä etsiä jossain vaiheessa. Palkkatukityöryhmä on käsittääkseni jollakin tavalla edennyt, mutta